Voimaleideistä Kaisa, moi ja hyvää uutta vuotta. Tuliko tehtyä uuden vuoden lupauksia? Tai haaveilet aina tässä vuodenvaihteen kohdalla, että tänä vuonna mä sitten teen jotain muutoksia tai toteutan unelmia. Mutta miten nämä kaikki saisi sitten pidettyä oikeasti? Kun tiedät sä, että pelkällä tahdonvoimalla mikään ei muutu. Me tarvitaan paljon voimavaroja, varsinkin niissä kohdissa, kun tuntuu, että alkaa luovuttaa tai on vähän kinkkistä jatkaa sitä muutosprosessia. Mutta mistä me sitten saataisiin niin paljon voimavaroja, että me voitaisiin muuttaa meidän elämä? Se voi olla erilaisilla elämän osa-alueilla. Työssä tai liikunnan lisäämisessä tai perhe-elämässä ja muissakin ihmissuhteissa. Niin me tarvitaan sitä, että me aletaan elää meidän vahvuuksien kautta. Mutta tunnistat sinä omat vahvuutesi. Sillä tutkimuskin sanoo, että vaan 1/3 tunnistaa omat vahvuutensa. Me osataan kyllä luetella kaikki heikkoudet, mutta vahvuudet on aika hukassa. Miksi on tosi tärkeää, että me tunnistetaan ne meidän vahvuudet ja keskitytään niihin meidän vahvuuksien myös vahvistamiseen? On se, että vahvuuksien kautta toimimalla me saadaan paljon enemmän onnistumisen kokemuksia. Ja onnistumisen kokemukset taas lisää motivaatiota ja sitkeyttä. Mistä me sitten sanotaankin, että myöskin, että vahvuuksien kautta toimimalla me voidaan löytää se ihan meidän todellinen potentiaali. Meistä voi tulla erinomaisia joissakin asioissa. Mutta heikkouksien kautta toimimalla parhaimmillaankin meistä tulee vaan keskinkertaisia. Ja tietysti myös tutkiskelemaan niitä vahvuuksia sekä asioita itsessämme, meidän itsetuntemus ja ihan varmasti myös sitten onnistumisen kautta se itsetunto myös paranee. Ja mikä on myös tärkeää muutosprosessissa, että se meidän resilienssi elämän eri osa-alueilla kasvaa, eli semmoinen psyykkinen joustavuus, palautumiskyky ja uudelleen aloittamisen kyky paranee. Ja se ei parane, jos ei me tiedetä, miten me ajatellaan ja toimitaan tietyillä elämän osa-alueilla. Jos susta tuntuu, että nyt on aika vihdoinkin toteuttaa ne unelmat muutoksista elämän eri osa-alueilla ja sä haluat löytää ne sun omat vahvuudet, niin meidän Voimaleidellä on nyt alkanut ihan uusi verkkokurssi, joka on nimeltään Vahvuudet voimavaraksi. Niin tuu mukaan ja jos haluat katsoa vähän lisää, että mitä se sisältää, niin sä voit mennä meidän kotisivuille www.voimaleidi.fi. Löydät sieltä meidän verkkokaupan sekä tietoa tästä kurssista. Nyt on siis aika oikeasti ottaa se elämä omaan käteen ja unohtaa se uhriutuminen, että en mä ikinä onnistu tai minkä takia ei onnistu, vaan nyt sä onnistut. Tuu mukaan, se on sun käytössä 90 päivän ajan, hinta on 79 €, sisältäen alvin 25,5%. Niin otas nyt ensimmäinen askel kohti muutosta ja sen mahdollisuutta toteuttaa ne ihanat unelmat. Ja voihan tämän nostaa vaikka lahjaksi jollekin, jos itse sille ystävälle tai sukulaiselle, joka tietää, että se tarvitsisi vähän sitä itsetuntoa ja itsetuntemusta lisää.